Salo ei kuitenkaan ikinä ehdi heittää palloa peliin. Salminen viheltää pilliin ja ensimmäinen jakso Porissa päättyy. Se päättyy VPS johtaessa 1-0. Oikeastaan muiden kerrottavaa jakso tai olekaan. VPS:llä oli 2 kulmapotkua ja sillä ei yhtään. Ottelun toinen jakso on alkanut varoittavissa merkeissä, sillä erotuomari Kimmo Salminen on näyttänyt jo tässä korttia niin Jatsin Markolle kuin VPS:n Jyrki Huhtamäellekin. Pallo pyörii keskialueella ja VPS Parvinen ottaa siihen tuntumaan. Nyt on menossa vauhdikkaasti vaasalaisia oikealla. Kangaskorpi kirpaa pallon perään. Puismalan purku ei ole täydellinen. Juha Reini nimittäin ehti tuolta oikealta palloa ja siinä on myös vaihdosta pelin tullut Tarkkio. Tarkkio pallon kanssa harhauttaa porilaisen ja vetää oikealta ohi, mutta hyvä oli kuitenkin vaasalaistilanne. VPS, joka johtaa ottelua 1-0, tulee Tarkkion voimin terävästi. Laukaus ja Stringheim torjuu. VPS ruotsalaismaalivahti Björn Stringheim on tarkkana veräjänsä suulla. Siinä tuo VPS:n ulkomaanapu, joka ei Ruotsissa ole aivan huipputasolla pääse palloilemaan, jolle siirto Suomeen on varsin mielenkiintoinen vaihe uralla. Kovaa porilaiskuti, mutta erinomainen on torjuntakin. Ja sitten Juha Reini pallon kanssa sivurajaheitto tilanteessa. Reini on ollut kyllä tässä ottelussa kentän paras pelaaja tähän saakka, se on ihan selvä. Hän on pelannut puolustuspäästä kovaa ja jakoi erinomaisia syöttöjä. Karvinen ja komea saksipotku, toista tulee kulma. Tarkki on ehtinyt aivan tuohon Kuismalan torjumaan palloon kiinni, mutta Juha Karviselta tältä mieheltä erinomaisen taitava suoritus. Katsotaan Reinin käynnistämä tilanne ja sitten Karvinen tykittää saksipotkun. Kuismala kuitenkin hereillä, tästä tulee kulman tilanne. Ei tottunut kulmapotku tulossa, sen sijaan Jatsilla on nyt ottelu viime hetkellä 6. kulmapotku. Stringheim torjuu pallon Rodrigolle, joka antoi tuon kulman. Rodrigon uusikaan avaus, ei löydä omia miehiä ja pallo menee ulos kentältä. Jatsilla on ollut kyllä selkeä pettymys, se on toisella jaksolla sen verran päässyt tosiaan peliin, että sillä on ollut 6 kulmapotkua, mutta niistä vaarallisia tilanteita ei ole Stringheimin maalille oikeastaan muodostunut ja näin. Vaasalaisten johto tuntuu jokseenkin turvatulta. Tiukkaa on pääpelikamppailu ja Tomi Tinnusen maalilla VPS todellakin johdossa. Karvinen, jonka komea saksipotku juuri näemme, vaihdettiin itseasiassa tilanteen jälkeen saman tien kentältä. Hänen tilalleen tuli Ville Priha, joka hakaa vastaan teki vaihdossa maalin, mutta ei tehnyt tässä ottelussa. Tappailu päättyy vaasalaisten voittoon 1-0 numeroin. Ja ennen kuin menemme Futisfoorumissa pienelle tauolle, katsomme vielä tämän viikon kilpailukysymyksen. Tässä tulee tämän viikon Futisfoorum kilpailukysymys. Mikä on jalkapallossa rangaistuspilkun etäisyys maalista? Vastausvaihtoehdot puhelinnumeroineen näet ruudusta. Mukaan pääsee myös postitse. Kortit on pantava postiin viimeistään keskiviikkona. Voittajien nimet ovat esillä perjantai-iltapäivästä lähtien tekstikanavan sivulla 266. Tällä viikolla oikein vastanneiden kesken arvotaan 2 lippua Olympiastadionilla 27.5. pelattavaan Suomi-Saksa-maaotteluun sekä Adidas-tuotepalkintoja. Futisfoorum nähdään MTV3-kanavalla lauantaisin kello 18. Kaikkien osallistuneiden kesken arvotaan syksyllä 2 hengen matka lokakuussa pelattavaan Pohjois-Irlanti-Suomi EM-karsintaotteluun.